karkki? Kuuluu. Kypärään kuuluu. Noniin. Se on se minuutti meitä nopeampi tuokin muun muassa. Moro, ettei läikus. Ota säätö päälle. Lähettäile. Meillä on viinit juomassa. Viinit on juomassa ja säätö on päällä. Kyllä tässä... Noniin. Kuuluuko? Kuuluu. Hyvä. Toimii puhelimet. Nyt vähän varahtaa. Nyt mennään. Mennään. Onko käksä päällä? Ei. Sano, jos tarvii keulaa nostaa. Perkele puutuu. Oho. Älä koski niihin laitteisiin. En koski. No, täällä on hyvä skooria jättä. Onkohan tää miten tiukka? Elä himmaa, No niin joo, hyvin menee. Miten tää? Tää on hyvä. Nyt se vähän rupee kirjoittamaan. Anna mennä. Joo, kovaa. On täällä muutkin käynyt pihalla. No niin joo, se on meille tehty jo. Nyt kirras. Kun tätä katsomme joutuu pitää päällä. Ja nyt suoraan tästä. Suoraan. Ei irto perään. Miten se ihan viini lähtee? Ei läikö. Penkasta vähän tukee, hyvin menee. Sitten vaan vetoo. No niin, nyt semmonen hyvä liippi tähän ja sit sisämutkaan sisälle. Mennään. Joo, vetoja. No niin, hyvin menee. Jos sä ajelet näin hiljaa, niin mä otan toisen lasin vielä viiniä. Perkele! Siihen vaan, joo, siitä menee vittu. Sano sitten kun tulee niitä kirraavia. Joo. Nyt on yksi semmonen, mihin joutuu, että alle 100 sen vuotta vaan. Täällä me veettiin viimeistä. Joo, ei se mitään, kunhan vauhti pysyy päällä. Ja suoraan tästä. Suoraan. Ai niin nyt tulee ne. Nyt tulee muutama semmonen himppasen vittumaisempi mutka, mutta... Ihan ei satu samoille jarrutteli. Ei, ne on ajanut eri suuntaan. No niin se. Siis sen on pakko jo. Perkele. Nyt otetaan varman päälle. Vai saatte tää linkkuun. Nyt on tiukka oikein. Ja vai pirkkeele, älä sammuta. Kakkonen. Ihan hyvin se meni. Meni. Ei siinä mene kuin 15 minuuttia. No niin, nyt sitten ulkokartta. Ai, menee sitä takin kautta. Pakkia. Hei, koodi. Oli, kyllä tää nousi. Pitääkö mun laittaa ylös? Vittu. Ei nousi. Perkele. Joo, siinä saa. Se näin kumpaa. Saako nyt syö takalle, mistä läpi kuitenkin? Eikö mä sanonut, että passi?
Joo, eihän tää pystymme paikkaan. Ei muuta kuin potta päähän ja... Minä otan tuon vittu hilukseksi siihen saatana rantaan. Mihin päin tästä nyt oikeesti pitää lähteä? Taakse. No niin. Oliko se sisäpi vai ulompi? Ulompi. Joo, me tullaan eteen. Nyt vetää se maalimukka. Saatana reppohousut paskantaa housuun kun me ajetaan tänne yli. Mä veikkaan, että hilukset pyrkii kohta ohi. Taipuu. Anna mennä vaan. Tuleeksi. Ja siitä vittu pedaalipohjaa. Pedaalipohjaa. Sinne pois. Onneksi oli huilitauko välissä, ettei tarvinnut putkeen vetää loppuun.